Jumalan rauhaa teille, ystävät. Mä olen oikein pelännyt, kun mä olen ajatellut, että mun pitää seisoa teidän edessänne tänä päivänä. Sellaisen ystäväjoukon edessä, joka on raamatun taitoinen ja jolla on paljon kokemuksia kilvoitustiellä Herran kanssa. Jos mä olisin sellainen ase Herran kädessä, joka pystyisi pitämään raamattutuntia, olisi paljon turvallisempi seisoa tällä paikalla, mutta sitä armoa minulle ei ole uskottu. Minä olen evankelista ja todistan ja puhun aina sitä, mitä omalle sydämelleni suuri työnantajani on antanut. Milloin tuupannut aivan kuin nurin, milloin kohottanut katsetta taivaallisiin. Näissä kaikissa hän on tahtonut opettaa minua. Sana, mikä omalle sydämelleni on niin kalliiksi tullut viime aikoina, on meille kaikille perin tuttu. Tässä Eila ystävä puhui suuren talouden niistä moninaisista astioista. Ja hän sanoi, että kaikki varmasti tahtoisimme olla kulta-astioita, noita hohtavia ja kauniita. Varmasti niin on, mutta ei siitä saviastiasta, sinusta eikä minusta, ei siitä kuoresta kulta-astiaa tule. Kyllä se savena pysyy, mutta se jaloarvoinen aarre, mikä on sitten pantu siihen halpa-arvoiseen saveen, se on sitä kultaa, aitoa kultaa. Mutta tämä savi, tämä ruukku, astia, kyllä sekin Jumalan kädessä ihmeen kauniiksi tulee. Se ei tule päivässä eikä parissa. Siihen tarvitaan koko pitkä elämäntie. Jumalan monet koulut ja Jumalan monet terät. Mutta kaikki myötä vaikuttaa siksi, että meistä loistaisi se kauneus, sen suuren valajan kauneus. Minä luen täältä sen sanan, minkä alla Herra on minua opettanut, Jeremian 18, siitä alusta muutama jakeen. Tämä sana tuli Jeremialle, Herralta, näin alkaa tämä luku. Ja tämä Herran sana kuului näin. Nouse ja mene alas, savevalajan huoneeseen. Siellä minä annan sinun kuulla sanani. Niin minä menin alas savevalajan huoneeseen. Ja katso, hän teki työtä pyöränsä ääressä. Ja sitten tämä jae, jolla Herra on ottanut minua kiinni. Ja jos astia, jota hän valmisti, meni pilalle, niin kuin savi voi mennä savevalajan käsissä, niin hän teki siitä taas toisen astian, miten vain saven valaja näki parhaaksi tehdä. Silloin minulle tuli tämä Herran sana. Enkö minä voi tehdä teille, te Israelin heimo, niin kuin tekee tuo saven valaja, sanoo Herra. Katso niin kuin savi on savevalajan kädessä, niin te olette minun kädessäni, te Israelin heimo. Aamen. Kun olen Herran työssä saanut olla lähes 50 vuotta, se on ollut niin yhtäjaksoista melkein yötä päivää. Jumala on antanut sellaisen ihmeellisen terveyden. Siitä minä kiitän Herraa. Nyt viime aikoina, jo pitkänkin aikaa, kun olen jälleen ollut lähdössä matkalle ja siellä kotona kotialttarilla yön hetkinä, siellä se käydään lävitse jokainen kokous. Ja jos ei sitä taistella siellä Herran papin kotialttarilla, ei tapahdu mitään kokouksessa.
Mutta jos se siellä saadaan hengessä taistella läpi siihen halleluja aameneen saakka, silloin todistaja tietää, mä olen hänen puolellaan, joka on voittanut. Tällaisena taistelun hetkinä minun hengelleni, sydämelleni on tullut erikoinen kipu ja kaipaus. Löytää sellainen todistus, joka kirkastaa Jeesusta Kristusta. Se on ollut oikein sellainen nälkä ja jano. Osata puhua Jeesuksesta niin, että ihmisten kuulijain eteen piirtyy Jeesus Kristus verisessä kauneudessaan. Ja olen kokenut sydämessäni viime aikoina, minkä vanhemmaksi olen tullut, kuinka mielellään kuuntelee julistusta, jossa on Jeesus Kristus ensimmäinen ja viimeinen. Parhainkin puhe saarna, vaikka se on kuinka lennokas ja kaunis. Se on kerätty rekvisiitta tuolta ja täältä, se on sivistyssanoja täynnä. Minun henkeni väsy, uupuu ja ääntyy. Mutta yksinkertainen todistus, yksinkertainen laulu Jeesuksesta Kristuksesta, se nostaa, virvoittaa, tekee sellaisen mielen ja tunnon. Kyllä minä jaksan tällä kilparadalla juosta tuollaisen Herran kanssa. Siitä on 3 viikkoa käynyt. Olin eräässä kirkonkylässä, minulle aivan melko oudossa paikassa, todistamassa Herrasta. Tämä sanan kohta oli asunut sydämelläni pitkän aikaa. En minä päässyt sen ovesta sisälle, mutta minä ymmärsin, tulee hetki, jolloin taivaallinen Isä opettaa minua tämän sanan kautta. Ja tuolla kirkonkylän seuroissa kokouksessa sain sitten sen opetuksen, josta Jeremialle sanottiin siellä savevalajan huoneessa siellä alhaalla. Siellä minä annan kuulla sinun äänesi, minun ääneni. Kun olen katsellut tätä sanaa, Jeremia kulki kenties siellä Juudean vuorilla, kukkakentillä ja ihaili niitä maisemia ja kuunteli lintuja, niin kuin vain siellä maassa on mahdollista. Miksei Herra siellä voinut jonkun satakielen tai jonkun ihanan linnun kautta antaa sellainen evankeliumin kirkas hohto tuolle palvelijalleen? Miksei siellä, missä nuo ihanat tuulet puhaltavat? Miksei se tuuli soittanut sellaista säveltä Jeremian sydämeen? Ei, pois sieltä. Mene alas savevalajan huoneeseen. Siellä minä annan kuulla minun sanani. Kun olen tämän sanakohdan kanssa seisonut oman kilvoitustieni edessä, Jumalan edessä, kuinka totta se on tänä päivänä. Liekkö teillä täällä, mutta minulla. Silloin kun olen saanut kuulla Herran puhetta, olen saanut kokea hengellisen siunauksen, joka menee syvemmälle kuin sielullinen vavahdus, joka erottaa hengen ja sielun liitokset ja ytimet, ja joka pitää yhtä Jumalan sanan kanssa. Se on aina ollut haittava alhaalta, pimeydestä, maahan lyötynä. Siellä kun sydämessä ei ollut muuta kuin värinä, Herra Jeesus, jaksanko minä raukka koskaan perille, kun tällainen päivä, tänä päivänä, tällainen aika minun kohdallani on. Ja kun se tunto, se tien kohta pimein, minä olen kulkenut niinkin pimeän kautta, ei kauan sitten, että minä hiljaa sydämessäni sanoin, Herra, oletko sinä olemassa? Onko totta, että on käsi, jolla on kaikki valta? Tämä tuntuu teistä helluntalaiset vaikealta. Minä olen saapastellut senkin sydänteen. Ei Herran pappi voi tätä ääneensä puhua. Minä uskon, että te olette täydellisiä, minä puhun. Ja te uskotte sittenkin, että minä olen Jumalan oma. Tällaisen pimeyden alla
minä huhuilin Jumalan vuoria kohden. Siellä romutettuna mielessäni, sellaisen tunnon kanssa mä en voi enää koskaan nousta todistamaan Herrasta, kun tällainen pimeys on sielussani. Silloin aukeni ensi kerran tämä sana. Mene alas savevalajan huoneeseen. Siellä minä annan kuulla minun sanani. Ja silloin aukeni tämä sana, kun Jeremia katseli sitä työtä, mitä savevalaja teki pyöränsä päällä ja pöytänsä ääressä. Hän katselee siinä savevalaja, siinä sanotaan, savi menee pilalle. Niin kuin vain savi voi valajan kädessä mennä. Valajan kädessä. Siinä voi mennä saviastia pilalle. Valajan kädessä. Ja kun minä tästä pääsen kiinni, minä sanon, puhu sinä syvyys, huuda helvetti. Minä olen haavoihin kätketty. Minä olen Jumalan kädessä, vaikka minä en näe, enkä koe, enkä tunne. Tämä käsi on vakaa ja mä olen kätketty näihin haavoihin. Siellä pimeydessä, siellä alhaalla, katsokaa kun Jumala tahtoo meille sanoa niitä kahdenkeskisiä asioita. Ei minulle ainakaan tuolla torilla ja vilinässä niitä sanota. Jumala vie sellaisen pimeyteen, sinne nurkkaan, pilalle menneen tuntoihin. Sellaiseen tuntoihin, että mä en koskaan perille pääse. Ja kun Jumala oikein kallista tahtoo meille sanoa, olette sen kokeneet, on sellaisia aikoja, että vaikka kuinka huutaisi, voi kun tulisi joku ystävä, joka kohottaisi tätä pöytettä pois, ei kukaan soita ovikelloa. Ei kukaan tule. Ja saatana sanoo, että sulla on oikeus olla katkera. Tämmöinen sun seurakuntas on. Ei ne tuu sua katsomaan nyt, kun sulla on hätä. Jumalan koulu, kalliit verellä ostetut sielut. Jumalan koulu. Se rakkaus on tällaista. Hän luottaa verensä hintaan niin, että hän panee sinne pimeyteen ja katkaisee kaikki ystäväinpolut. Mitä varten? Hiljentää kaikki äänet, että minä kuulisin Jumalan puheen siellä yksinäisyydessä. Ei ole tunteita, ei ole linnun lauluja, ei kukkia, ei mitään, missä sielu riehuisi ja tarttuisi kiinni ja tuntisi oman paremmuutensa. Kaikki on nuoltu pois. Ja siellä pimeydessä, jos ei ole mitään muuta kuin hornan henget, siellä pimeyden keskellä Herra puhuu sitten niitä kalliita ja jaloja asioita. Ja siellä kun saa sitten kuulla taivaallisen äänen, pilalle mennyt on taitajan mestarin kädessä. Kuinka ystävät, se on sellainen siunaus. Tuntuu siltä, Herra, minä jaksan sinun kanssasi, kun asia on tällä lailla, minä olen kätketty sinun haavoihisi. Pilalle mennyt. Eräänä päivänä ajattelin, voiko ihan, että tuollainenkin sana on Raamatussa. Jos se olisi näin, että siitä lähti palanen pois, niin mä olisin antanut vaikka tulle eilalle. No semmoinen kololailtahan se onkin. Mutta kun pilalle meni, ystävät, se on sellainen, se ei ole mitään mahdollisuutta enää itsessä. Ja kun tämä pilalle mennyt astia saa olla mestarin kädessä, halleluja. Sitä ei laiteta tuonne hukkaan eikä hävitetä. Se pidetään kädessä silloinkin, kun se on pilalle mennyt. Se on evankeliumia. Se on verenvoima, se on Kolkatan ihme. Se on se, jossa sielu syntyy uudesti ja jossa henki elävöityy ja jossa ihminen kokee helluntain Raamattujen mukaan, joka asettuu voimaksi Jeesuksessa, Kristuksessa. Minä luin jostain. Tai kuulinko, en muista. Eräs turisti, se oli varmaan, oli sitten tällaisessa savevalajan huoneessa. Näkee siellä sitten sen sirpalekasan siellä nurkassa. Siellä se on olkipeitteen olkimaton alla. Se on ne pilalle menneet astiat.
Ne särky nyt tuossa kädessä, mutta ne nostettiin sinne nurkkaan. Tämä vieras matkustaja oli sanonut, paljonko pyydät tästä romukasasta? Savevalaaja sanoi, minä en myy sitä millään. Se on vaivattua savea ja se otetaan sieltä eräänä päivänä uudelleen työpöydälle. Ja siitä muodostetaan toinen astia, niin kuin vain savevalaaja tuo mestari näki hyväksi ja tahtoi. Hallelujaa. Pilalle mennyt astia. Olen luodannut tämän syvyyden omalla kohdallani. Pilalle mennyt astia. Ei heitetä tuonne kaatopaikalle vietäväksi. Se laitetaan nurkkaan. Se laitetaan sinne tarpeettomuuden nurkkaan, jossa tuntuu minua ei tarvita. Mä olen hyödytön, pilalle mennyt. Ja se peitetään siellä olkipeitteellä, halvanäköisellä. Siellä se saa olla. Mutta Jumala ei laske silmänsä alta meitä pois. Ylistetty olkoon Herran nimi. Ja eräänä päivänä tullaan sinne Jumalan kädellä sinne pilalle menneiden nurkkaan. Otetaan sinut ja minut siihen käteen, taitajan käteen, joka on ostanut meidät verellään. Se on veren hinta, se pilalle mennyt kasa siellä olkimaton alla. Taitaja näkee. Se on niin paljon jo vaivattu tuo, mutta se meni pilalle eräänä hetkenä. Mutta se ei ole lopullinen. Minä teen siitä jalon toisen astian, niin kuin vain minulle sopii. Ja se otetaan sieltä pois. Ehkä se alkuperäinen suunnitelma, mestarin täytyy se vaihtaa. Mutta toinen astia, niin kuin vain suurelle taitajalle sopii. Tuossa kirkon kylässä silloin 3 viikkoa sitten Jumalan henki opetti minua. Olin tämän sanan kanssa käynyt tuskien ja ahdistusten ja tämän armoituksen tien. Herra vahvisti opetuksensa. Tuonne kokoukseen, juhlakokoukseen tuli yllättäen jostakin kaukaa vanha mies, vähän nuorempi kuin minä. Tunsin juuri hänet. Olin silloin lähellä, kun täältä kaivoksesta tämä savikappale otettiin Jumalan työpöydälle. Olin kuulemassa itkut. Olin ottamassa vastaan vaikean ripin, kun taivas painoi miehen tuntoa. Olin näkemässä, kun Herran vanha pappi kätten päälle panemisen kautta julisti veriruskeat synnit anteeksi. Katselin sitä pelastuksen riemua, kun sidottu ja taakoitettu synnin vanki pääsi vapauteen Kristuksessa Jeesuksessa. Riemuitsin hänestä. Olin silloin läsnä, kun Herra kutsui hänet työhönsä, nuoren miehen, lahjakkaan miehen. Jumala armoitti tuon työntekijän. Sairaat paranivat. Helluntai henki vuoti. Sieluja pelastui. Ja minä katselin tuota saviastiaa Jumalan pöydällä. Ja katselin niitä ihania ornamenttia, kun ne piirtyivät tuohon saviastian laitaan. Ihailin häntä. Kului joku vuosi. Saarnapaikalta. Tuon kalliin aseen kautta alkoi merkillinen kaiku saarnoissa. Se oli kovuutta. Se oli armottomuutta. Se oli Raamatulla iskemistä. Se oli korkealta julistamista. Ja kyselimme siinä, mikä tälle palavalle Herran aseelle on tullut. Onko vika Jumalan seurakunnassa? Onko vai hän, joka näkee oikein? Onko hänellä oikeus ja lupa Jumalalta puhua näin? Me kyselimme tätä.
Jotakin näkyi sen savikuoren lävitse. Siellä oli sellaista häiriötä, tummaa varjova. Se kultainen astia, se jaloarvoinen aarre, se alkoi himmetä siellä sydämessä. Ei kulunut kauan, kun sitten astia meni pilalle. Synnit tuli valkeuteen, tapahtui lankemus, tapahtui niin järkyttävä asia, että minä ainakin ajattelen, ei ikinä, ei milloinkaan tuota astiaa nosteta uudelleen Jumalan työpöydälle. Astia meni niin vaikeasti rikki. 40 vuotta. Minä tahtoisin itkeä, kun minä tätä sanon. Hän kaatui rinnaltani, samanaikaisia nuoria. 40 vuotta. Pilalle mennyt astia pantiin sinne olkipeittäjän alle nurkkaan hylyksi. Sen tunnon alle minusta ei mihinkään ole. Joskus hän uskalsi sieltä tulla juhlille. Synnin arvet, kyllä ne jälkensä jättää. Arkana niin kuin siipeen ammuttu lintu hän liikkui siellä Jumalan kansan keskellä ja taas sinne pöitteen alle, pimeyteen. 40 vuotta, hukkaa mennyttä vuotta. Joskus muistimme, ja meillä kaikilla oli se tunto, ei koskaan, tuota miestä ei koskaan oteta Jumalan käyttöön. Kyllä pilalle meno oli niin täydellinen. Näin sanoo ihminen, työntekijä Sionin muurilla. Jumalan näky on toinen. Nyt tuo mies on siinä kokouksessa. Tuli luokseni muuttuneena. Sitä astiaa Jumalan valtakunnan työntekijää, sitä ensimmäistä suunnitelmaa, se ei enää toteutunut. Mies on vanha mies ja sairas. Se särkyi, mutta Jumala teki toisen astian. Vietiin sinne kuoleman esikartanoihin. Sydän teki loppua. Kaikki näyttelyt oli matkan pää. Ja Jumalan ihmisellä on hätä, mitenkä tuo miehen kanssa käy. Ja nyt tämä mies kertoi mulle, siellä kun ei enää sydän jaksanut lyödä, minä pyysin sitten lääkäriltä. Hakekaa minulle uskovainen pappi, kuka tahansa, mutta että se on uskossa. Minä en uskalla kuolla, täällä on kivi. Se on ollut yli 40 vuotta. Se oli minun matkassani, kun minä tein Jumalan valtakunnan työtä. Minä petin itseäni ja ihmisiä, ja minä luulin pettäni Jumalaa. Se kivi kaatoi minut. Jumalan pyörän päällä oli aika, jolloin Jumalan henki sanoi, tämä pois täältä matkasta. Sinä et jaksa tämän kanssa. Minä en totellut, kertoo mies. Mutta siellä lähellä lähtöviivaa tämä uskovainen pappi tuli. Ja tämä mies kertoi, minä sanoin, polvistu pappi tuohon. Valmistu ottamaan vaikeaa rippi. Minä en uskalla tämän kanssa jatkaa. Ja tämä Herran mies oli polvistunut, avannut raamatun ja ristityin käsin ottaa vastaan miehen ripin. 40 vuotta sivussa olleen miehen ripin, pilalle menee Jumalan ihmisen ripin. Ja kun tämä synti oli tunnustettu, juuria myöten peittelemättä tuotu Golgatan valkeuteen, silloin tämä Herran pappi julisti synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Ja sen jälkeen antoi ehtoollisen tälle miehelle, valmisti miestä matkaa varten. Ja mies sanoi, kun minä olin sen ehtoollisen nauttinut, sydän alkoi käydä, voimat palautuvat. Ja minä olen tässä melko terve.
Minä olen armoihin otettu. Minua tehtiin toinen astia, niin kuin vain mestarille sopii. Pilalle menneestä tuli uusi astia. Kun sitten kuuntelin häntä todistaja paikalla, pyysin, että hän kertoo, mitä hänelle nyt kuuluu. Ja kun hän sitten kertoi, ystävät, Jeesuksesta, halleluja, minä katselin evankeliumin ihmettä, verenvoima. Pilalle menneestä astiasta tehtiin toinen astia. Ja minusta tuntuu ihanampi kuin koskaan ennen. Siinä oli se laupeuden ihana ornamentti, rakkauden ihana kuvio. Voi ei ollut taivas kuin Vingerpori. Oli ihmeellinen taivas, johon menee kaikki, jolla on syntien anteeksi antamus. Oli sellainen elämän leipä, jota voi ottaa vastaan matalammalla mättäällä oleva Jumalan ihminen. Siinä katsellessa mä sanon, Herra, ihmeellinen sä olet, ihmeellinen sä olet.